Hello guys! Today I'm going to do a video that is slightly different. It is the fairy tale tag that was created by Mimi from Ookbooks, but it's not really a tag in the traditional sense, since there is no questions. It is basically just a community effort to share stories from different parts of the world, share your favorite fairy tales. And I'm actually going to read you a Finnish fairy tale or Finnish folk tale from this book, and I'm going to do it entirely in Finnish, but I have prepared subtitles for you, so just go and click the CC button for English subtitles and we'll just get started. The tale is called Kettu pyyntiretkellä or A Fox Goes Hunting. Here we go. Kaski oli nyt muokattu ja kylvetty ja pian alkoi oras pistää maasta. Susi iloitsi ja kehui kaskea, joka oli hänen kättensä työtä, mutta ketusta ei moisessa ollut mitään ilonaihetta. Tokaisipa vain kaskea katsellessaan. Ennen kuin suo sulaa, ennättää kurki kuolla. Muita keinoja tässä on koetettava, jos on aikomus syksyyn elää. Lähtekäämme sitten metsälle, tuumi puolestaan susi. Repolainen suostui tuumaan ja niin menivät metsälle, kumpikin eri haaralleen kulkemaan. Kun kettu käyskenteli metsässä, se huomasi puun, jonka latvassa oli harakalla pesä ja pojat. Mikko, mielevä mies, asettui puun juurelle ja alkoi sitä joka puolelta tutkia. Mitä sinä siinä seisot ja tirkistelet, kysyi harakka puun latvasta. Katselenpa puuta, tulisiko siitä hyvätkin sukset, vastasi kettu. Älä ota tätä puuta, rukoili harakka. Minulla on täällä pesä ja pojat. Jos annat minulle yhden pojistasi, niin jätän tämän rauhaan ja haen itselleni suksipuuta muualta. Hädissään suostui harakka kauppaan ja pudotti puun latvasta yhden pojistaan ketulle, joka sen tien kiirehti pois. Harakka oli tyytyväinen ja luuli tehneensä hyvinkin viisaasti, kun sai siten suojelluksi muut poikansa ketulta. Vaan kuinkas kävikään, seuraavana päivänä tuli kettu takaisin ja asettui taas puun juurelle tirkistelemään. Mitä sinä siinä istut, kysyi harakka. Katselen vain, tulisiko tästä puusta hyvät sukset, vastasi kettu. Älä ota ystäväiseni tätä puuta, rukoili harakka. Johan me eilen sovimme, että etsisit suksipuuta muualta. Taisihan siitä olla puhetta, vastasi kettu. Mutta minä en löydä koko metsässä toista niin sopivaa puuta kuin tämä. Minun täytynee siis hakata tämä puu, ellet sinä anna vielä yhtä pojistasi minulle. Mitä oli tehtävä? Harakkaraukan täytyi antaa vielä toinenkin pojistaan ketulle, joka juosta honkotti tyytyväisen mielin tiehensä. Murheellisena istui nyt harakka pesällään, kun varis sattui tulemaan puuhun vieraisille ja kysyi pesää katsellessaan. Minne on 2 poikasistasi joutunut? Näetkös, kettu on ollut täällä 2 päivänä peräkkäin ja tutkinut tätä puuta tehdäkseen sitä sukset. Siksi minun täytyy antaa 2 pojistani, ettei hävittäisi mokomakin koko pesää. Ei sinun olisi pitänyt antaa ketulle yhtikäs mitään, ei poikia eikä muuta. Eihän sillä ole kirvestä eikä veistäkään, jolla voisi puun kaataa, tuumasi varis. Nämä sanat pani harakka mieleensä ja päätti vasta olla paremmin varuillaan, jos kettu koettaisi petkuttaa häntä. Jo seuraavana päivänä kettuki piti tirkistelemään puuta saadakseen vielä 3. poikasen. Harakkapa, joka oli vahingosta viisastunut, ei enää pelännytkään kettua, vaan teki tirkistelijästä pilkkaa ja sanoi. Mene tiehesi, eihän sinulla ole kirvestä eikä veistäkään, jolla voisi puuni kaataa. Kuka sinulle tuon opetti, kysyi kettu hämmästyneenä. Varis opetti, sanoi harakka nauraen. Vai niin, vai varis se sinua opetti, sanoi kettu. Kylläpä se luulee olevansa ymmärtäväinen ja viisas, mutta minä näytän, että vielä sekin kieliä tulee petetyksi. Ja niin Mikko viekas veijari lähti pois ja juoksi aholle, jonne heittäytyi pitkälleen kuin kuollut, pisti kielensäkin pitkälle ulos suustaan. Tuskin oli hetkinenkään kulunut, niin jo varis huomasi lennellessään ketun aholla ja laskeutui sen viereen luulen repoa kuolleeksi, kun siinä niin liikkumatta maata retkotti. Varis oli nokkaisemaisillaan ketun kieltä, mutta siinä samassa virkosi kettu ja sieppasi variksen suuhunsa sanoen. Nyt varis hyvä, ei sinun viisautesi autakaan sinua, nyt et pääse kynsistäni ennen kuin vatsani täytät. Älähän ystäväni tapaa minua niin rumalla tavalla, lopeta päivänä paremmin, rukoili varis. Viskaa minut alas tuolta mäen rinteeltä, jotta muutkin näkisivät, miten sinä minulle olet kostanut, kun löytävät höyheniäni kivikosta ja kannikosta.
Kettu teki niin ja heitti variksen vuoren reunalta alas, luullen sen siihen kuolevan. Mutta siipiensä avulla lehahti varis lentoon ja kiljui pilkaten ketulle. Kyllä sinä osasit minut kiinni ottaa, vaan etpä osannutkaan suuhusi syödä. And there you have it. That was the story about a fox and a magpie and an intelligent crow. And the reason I chose this animal story is that I was really fond of different kinds of animal stories when I was a kid, and my mom used to read them to me quite a bit from this precise book, actually. And before I'm off, I would like to tag people. I would like to tag Shivani from The Curly Bookworm and also Helene from Books by Lanies. I'm very interested to see what you guys would do with this tag. And with that said, I will see you in another video. Bye!